Huomenta, Vesku. Mitäs tänään tapaa? Tänään olisi ajatuksena vähän, Janetskin kanssa aamulla pohdittiin tuossa, niin tähän rappuset. Niistä on joskus ollut vähän ajatusta. Ja Janne on nyt hakemassa avantiosia ja puutavarat on lautakyydissä. Eli nyt tehdään sen verran, mitä pystytään tekemään. Ja sitten Janne tulee. Ja Janne tulee. Janne on tänään apupoikana. Sä oot tänään niinku rakennusmeesteri. Oikein hieno. Eikö se ollut koko aika vähän niinku? Niinhän se on. Janne on vetänyt näitä V-lokeja, niin se on näyttänyt, että se olisi niinku työjohto. No kyllä, se on ihan totta. Mutta tänään Janne on ihan semmoinen, että Janne ei kuvata yhtä. Kuvataan vähän, paitsi mutta vähän Janne tekee tänään vähän töitä niin, että... Ai niin, sä laitat Janne kunnolla homma. Täysiä. No niin. Koska tänään on viimeinen meikäläisen lomapäivä. No niin. Ja viimeinen päivä saaressa nyt ehkä hetkeen, en tiedä, jos innostutaan tuossa tekemään vaikka viikonloppuja tai mitä nyt ikinä tuleekaan, mutta... Niin ne lomat menee täällä rykiä. Niin lomapäivällä tarkoitat, että oot kuitenkin täällä töissä. Niin. Kato, lomia on kahdenlaisia. Hmm. Ja tää on toisenlainen loma. No niin. Näin on. Mut paljon ollaan saatu aikaa ja se on tosi hyvä. Kyllä. Näin on. Ruvetaanko homma? Ruvetaan homma. Menikö tää nyt ihan purkuhommiksi? Vähän meni purkuhommiksi, ei paljon. Otetaan tää otsalauta pois, että saadaan täältä vähän puuta esiin, runkoa esiin, niin saadaan rappusille vähän. Päästään itse vähän helpommalla. Ei tarvi niin paljon tehdä. Mä en tiedä, onko tää viisautta vai laiskuutta, mutta jotain siltä väliltä. No niin, nyt saatiin vähän puuta esiin ja täällähän on oikein hyvä, niin nyt vaan ruvetaan tietyn väliajoon laittaa vähän pystyjä ja saadaan vähän pitoa sitten, että rappusten pituus on tämä lauan mitta tai lankun mitta, tää on kaukana laudasta ja syytä sen takia tämän pituinen, niin saadaan hukka miinukselle tavallaan, että se on aina 1-1-1, niin ei tule hukkaa. Nyt täytyy satamasta lähteä hakemaan noita pieniä paloja, 10-10 ja 2x4, mitä siellä on noita pätkiä. Kun meillä on vähän puutavaraa nyt hakattu käyttöön kaikki, niin nyt käytetään niitä jämiä tässä. Koitetaan olla siinä mielessä vähän säästäväisiä. Mitä luulet, näkyykö apupoikaa tänään työmaalla? No, apupoika lähti hakemaan avantiosia ja se on nyt ollut tunnin reissussa. Kyllä se tulee sieltä. Pannaan lettupannu tulille, niin ei mene pitkään, kun se haistaa sen ja se tulee tähän näin. Se ottaa sen ensimmäisen letun siitä. Janetski laittoi eilen ilmaa näihin renkaisiin. Voi että. Kerran jo kottikärissä renkassa ilmaa, niin kannetaan nämä. Tässä oot Vesku mieltä, kun tuo sun apupoika vaan uiskentelee tuolla. Räkäisesti vielä nauraa. Veteleekö Veskun raksalla tämmönen peli? Janne uiminen, niin se on ihan linjassa kaikkiin muihinkin hommiin täällä, että jotain tehdään ja yhdellä valuu hiki niin silmässä, että ei meinaa nähdä mitään. Ja toinen sanoo, että mie lähden viemään noita vaikka limonaadeja tuonne viilenemään. No se ei jaksaa soudella tuonne pitkälle. Eikä ne ole sellään kylmempiä ne juomat kuin minun kylmälaatikossani. Ei oo iso. 36,5 piti olla ja... Voi että. Mitähän minulla on mielessä, onko tämmösiä mittavireitä tuli. Vaihdoin apumiestä. Se on tuo naula tuolla. Se pysyy ainakin työpaikalla. Mut missä on meidän apupoika? Se sai avantiin uusia leluja ja nyt se niillä kikkailee.
kohta sattuu jotakin, mutta se on sitten uusi juttu taas. Mutta joo, nyt on runkoa laitettu vähän sinne ja nyt pääsis vetää tuolta puuta tänne päin ja sitten se tulee näin ja rungot tulee näin ja sitten pääsee laittaa tasoja. Tää on aika helppoa. Tää on mukavaa hommaa. Paitsi apumies. Missä on apumies? Oho! Mitäs sä teit? Mitenköhän hyvin tuota bossilaiset kestää vettä? Tuon kiveenkin sä tipuulit. Joo, ajatus lähti siitä, että tänne pitää saada näitä kiviä tänne väliin. Tuommoinen pikku kivi tuohon noin, niin tämähän sitten hyppäs tuosta. Tuosta semmoseen flip-flackin oltiin ja tänne jorppu. No ei siinä kauan mennyt. Vesku just sanoi, että katsotaanhan milloin apupojalle sattuu jotakin. Ei mennyt 3 minuuttia. Eikö mennyt? Ei mennyt. Anteeksi. Pitäähän nyt sirkkeli uimakoulu. Mutta tätähän mietittiin jo eilen, että milloin ensimmäinen työkalu lentää oikeasti järveen. Siellähän on se vatupassin pätkä. Niin no se. Mutta tää on ehkä vähän eri kalibriä kuin se. Tää on vähän parempi. Nyt se pitää antaa vaan kuivua. Vesku korvassa tuolla työmaalla semmoisella ruuvilla. Ai jaa. Se on se uusi apupoika, kun ei apupoikaa muuten niin näy. Joutui itse kantamaan ne lankut, mitä se sinulta pyyti. Ja sitten olisi tarvinnut. Vähän innostu. Se on Janne, kun innostuu, niin silloin pitää sen kipinä antaa pitää päällä. Sitä ei pidä sammuttaa. Kun mie tuossa noin tuo pyörii niinku ympäri, niin mie luulin, että siihen tarvitaan siihen ympäripyörimiseen erillinen tuota ohjaussysteemi tai niinku lisää liitäntöjä. Ja nyt kun tuolla pystyy pyörittelemään, niin sillä on tosi kätevä kannella just tähän näitä kiviä. Apupoika kävi työmaalle ja lähti heti saman tien lounastauun. Mutta hyvältä näyttää kyllä apupoika tykkää. Kato! Onko meillä teillä uusia tekijöitä? Toitko iltapäivälehden työmaalle? No, apupoika valmiina palveluksi. Mitäs no, tehdään? Ei mitään. Tässä on ensimmäinen askelma. Joo niin. Se pitää juntata tonne kiinni ja sitten tähän tulee yhtenäinen puu. Eli niin kuin tavallaan tämä rungon otsa. Uh-huh. Eli kakkosnelosta tuolta. Ja tähän päätyyn. No niin. Ja suurin piirtein ajatuksena, että pari lautaa tulisi tähän ja sitten menisi näin. Ja kyllä. Sitten nämä kivet joutessaan pois tuosta. Mietin vaan, mihin ne oikein työnnetään, vaan annetaanko olla. Kyllä näyttää kyllä ihan tarve kiviltä. Ne on hyvän näköistä kiveä, niin otetaan ne vaikka tuonne sivulle, niin siellähän ne. Niinpä. No, miehen liikutaan kiveet ekaan, niin sitten seuraava. Onks nyt aamupala syöty ja jerkku kohillaan? Nyt on jerkku kohillaan. No niin. Otetaan kato. Mitäs me tehdään, Jerppa? Syömme. Syö. Kumman eväät tänään syöt? Niinpä. Evät on vähissä jo. Mies oli vahingossa kaikki keksit. Onneksi syötiin ne keksit. Onneksi avattiin se paketti. Se vaan niinku loppu. Joo. Minä söin ainakin 4 keksiä. Mä just 5 minuuttia ennen kuin tulit, niin sanoin, että syökää Janne kaikki loput keksit sieltä. En ollut väärässä. No ei kyllä pitäisi puhua mitään, koska yleensä ne toteutuu 5 minuutin sisällä. Niin, totta. Se oli vähän niinku pakko syödä sitä pois. Ei ole enää kuin kansilautojen. Miksi sanon kansilautoja, kun nämä on kuitenkin vähän värskimpää tavaraa, mutta niiden ruuvaamista vailla. Ja tuohon otsalauta ja itse hivistelisin valoa tähän ja kaikkea muuta hienoa, mutta. Nämä on nyt tehty näillä materiaaleilla, mitä oli satamassa.
Ja varmasti ihan hyvä. Ja kestää. Oliko se apupojasta mitään hyötyä? Loppuvaiheessa kyllä. Siinä vaiheessa, kun se toi iltapäivälehden, kun saapui tähän työmaalle, niin siinä vaiheessa oli kyllä hyötyä. Että sai kaivaa kyllä kaikki kiveet ja siirtää kaikki kiveet. Ja ihan napakka oli loppupeleissä. Siinä ne nyt sitten on. Jannen kauan haaveilemat rappuset. Niistä on puhuttu niin paljon ja tänään sitten otettiin vähän härkää sarvista ja tempastiin näitä. Onko Vesku ollut kiva työskennellä täällä suorassa? No, on ollut kyllä. Täytyy sanoa, että on ollut aika rankkaakin välillä. Tuo kuumuus oli viime viikolla ihan älytöntä ja eilen oli kuuma. Muualla kyllä satoi vettä, mutta täällä ei satanut vettä. Nyt muualla sataa vettä, täällä ei sada vettä. Tämä on kyllä merkillinen paikka. Oletko kyllä se kieltänyt noitte pilvien tästä tulossa? Niin. Se on kyllä hurja silleen, niin kuin tällä viikolla saatiin huomata, että kun sitä lämpötilassa, niin se, niin kuin, se on aika pienestä kiinni loppupeleissä. Niin, se et on. Eilen oli niin kuin vähän pilveä enempi ja joku varmaan 5 astetta vähempi. Niin kyllä pystyi tekemään niin kuin ihan eri tavalla hommia kuin silloin. Se oli niin kuin ihan niin kuin semmoinen vähän liian lämmin ainakin itselle. Joo, ja tuuli vaikuttaa yllättävän niin, paljon täällä. Et jos tuulee, niin silloin on paljon viileämpi. No se on ihan selvä. Mutta sitten kun aurinkoa pääset täällä oikein mihinkään karkuun. Niin... No mitäs sinun mielestä tämä niinku saaren tämä lopullinen aikataulu olisi? Milloin tämä on niinku valmis? Ei ikinä. Mikään ei ole ikinä valmis. Se on vaan fakta. Mitä remppasi omakotitaloni niin ja ajattelin, että nyt on kaikki tehty, niin nyt saa aloittaa alusta ja tästä ei ole montaa vuotta kuin remontoa se. Niin. Aina löytyy vaan niitä juttuja. Siksi. Teidän mielikuvituksella niin tänne voi tulla ihan mitä vaan. Niin sehän täällä on, että voi tulla niitä VL-asia, niin kuin huoneita ja muita, niin kyllä oho. Siinä sitten kun saadaan nämä välttämättömimmät, niin sittenhän se alkaa vasta se hupirakentaa. Niinpä. No toi on kova nyt, saadaan tuo satama tuohon malliin. Se on nyt hyvällä mallilla. Sitten on mukava pitää niitä tapahtumia, kun ihmiset niin kuin pääsee tänne. Ja sitten se on heti se wow-efekti, kun ne tulee siihen satamaan, niin se on silleen wow. Totta. Onko katsojilla ollut kivaa meidän remonteissa? Toivottavasti. Meillä on ollut ihan mukavaa. Olen tykännyt tehdä sinunkaan homma. Oho. Tästä on niin kuin ihan oppi. On tullut niin kuin millilleen meininkin. Oho. Kyllä on paljon mukavampi tehdä millilleen kuin sinne. Sentille. Sinnepäin. Sentille. Niin. Niin. Ja sitten loppuu se vittuilu. Niinpä. Ei auta vittuilu. Sitten kun vittuilu vetää, niin. Kuule. Kaikki kun näytöt on viimeisen päälle, niin se vittuilu loppuu. Niin, sitten voi vaan laittaa vatuupassin kouraa, että kurkkahan siitä, että niin et sattuko portaat menemään vaateriin. Niinpä, nääkin pitäisi olla. Mitäs me nyt tehdään sitten? Mä lupasin sulle vielä letut tähän loppuun. Viimeisen työpäivän tämmönen niin palkinto, semmonen lettupino. Tänään tulee lopputili ja lomarahat. Näin. Sanotaanko tässä vaiheessa jo heipot? Me voidaan sanoa katsojille heipot. Hei, kiitti kun olitte mukana. Kiitos Vesku näemme kesästä. Taas. Oi, ja näitä tulee varmaan vielä. Useita kesiä ja lisää. Hmm. Ja seuraava kerran vähän enempi kalaa sitten. Toivottavasti. Otan oman virvelin mukaan. Mutta ei mitään. Kaikkea hyvää kaikille. Voikaa hyvin. Moi!